Heinolan moottorikerhon puheenjohtaja Henri Saari. Kaikki alkaa olla valmista Enduron MM-osakilpailun Heinolassa. Kyllä. Nyt odotetaan vaan, että saadaan loistava keli viikonlopuksi vielä. Niin. Ja kuljettajia on ilmoittautunut mukaan aika hyvin. Joo, semmoinen 130 ilmoittautunut. Toki se tietysti muutama jää pois, mutta tämä määrä jopa yllätti ihan positiivisesti, että saatiin näinkin iso osanottojamäärä. Ja kaikki maailman huiput mukana totta kai. Totta kai, huiput mukana. No ketkä on nyt ne suomalaiset nimet, joita voidaan odottaa podiumille? No kyllähän Remes ja Seistola, niin kyllä mä toivoisin, että jommankumman toimesta, tai toivoisin vai oikeastaan vaadin, että kuunnellaan jommankumman toimesta niin maamme laulua. No miten viikonloppu nyt sitten aikataulullisesti rakentuu? Supertesti perjantaina alkaa kello 19. Siinä mies miestä vastaan ajetaan lyhyellä radalla tai tälleen pareittain. Se on kello 21 ohitte. Lauantaina kisa alkaa 9. Komostenkylän crossiradalla on 2 maastokoetta, on sekä endurotesti että extreme-testi. Ja se on kello 9-17 välisenä aikana. Ja siellä Komostenkylästä löytyy yleisölle ravintolapalvelut A-oikeuksin. No jos joku on nyt tulossa Enduro-kisaa seuraamaan ihan ensimmäistä kertaa, niin kuinka pysyy jyvällä siitä, että kuka on kärjessä ja kuka on vahvoilla voittoon? Kyllähän siitä meidän kuulutus pitää huolen, että siellä tieto liikkuu, että kukahan missäkin vaiheessa tai miten kisassa mukana. Eli jos on ihan ensimmäistä kertaa tulossa, niin silloin tuo Komostenkylän Rossiradan seutu on se, mihin kannattaa suunnata. Kyllä. Ja sitten tietysti jos on vähän varttuneempi tai sanotaan kokeneempi Enduro-kisakatsoja, niin sitten kannattaa ladata johonkin älypuhelimeen tai tablettiin niin tämä promoottorin sovellus, millä voi seurata livenä tulospalvelua.